yönä on satanut paljon lunta. Ja minä aion nyt avata tähän pellolle sellaisen pentujen juoksutusreitin näiden aikuisten koirien avulla. Minä aion pistää aikuiset tämän painavan reen eteen ja lanata sitten tällä reellä ja tällä jarrumatolla sinne uraan. Pitää toivoa, että ne lähtee ilman mitään jälkiä sitten tuonne vetämään. Ja pitää toivoa, että Chili ei aukaise solmua ennen lähtöä. Chili, ei saa purra sitä! Ei! Chili, sitä ei saa purra! Kotipihalla tai siis kotipellolla ei ollut laita pantoja lainkaan, vaan nämä pelkät valjat. Vasen! Hyvä! Hyvä. Katsoppa, täällähän näkyy vähän meidän ensineuro. Nyt tulee vähän haastava käännös, ettei tippu reki tuonne oikeaan. Ensin vähän vasen, hyvä. Ja oikein sievästi. Hyvä. Ja vasen, vasen, hyvä. Oikee! Hyvä! Niin, aukaisu onnistui hienosti ja nyt piti sitten välillä purkaa valjakko, että pääsee hakemaan tarhoilta pennut mukaan. Pennut on saatu uudestaan valjakko ja pennut pääsee irti, niin päästään meidän matkaan. Chili ja Papu meni tuonne niinku mukaan johtajakoiriksi. Nyt on pennut juoksutettu. Aikuiset saa tässä välissä pikkuhörpyn vettä ja sitten vähän ajan päästä minä lähden sinne aikuisten oikealle lenkille ajaa. Mä oon ajanut aika paljon kovaa vauhtisia treenejä tai vauhdikkaita treenejä. Ja nyt jotenkin tuntuu, että itsellä haluttais päästä seikkailemaan koirien kanssa ja tarpomaan lumeen. Ja tämän päivän teema on tämä. Tuntuu, että aina kaikista ylpein omista koirista silloin, kun ne menee ilman uraa tai ilman jälkeä tai jotain vanhaa jälkeä pitkin.